Suomi on kyllä. Amen. Ja kansa sanoo aamen.
ensimmäinen laulu, Kotkatan veressä voimani ensimmäinen verran, numero 1. Thank you.
rasitteena olevia perinnetapoja. Täällä vaan ylistetään Herraa ja kiitetään Jeesuksen Kristuksen verestä. Jos tuntuu siltä, niin saa seisomaan. Jos tuntuu hyvältä ylistää istuviltaan. Ja koska tahansa kenenkään siitä moittamatta saa sanoa, että kiitos Herralle tai halleluja. Todella ei mitään muotomenoja täällä noudateta, koska sanan mukaan ne tuhoavat Jumalan kunnia, jos muotomenoja nostetaan Jumalan yläpuolelle. Ja se, ettei meillä muotomenoja noudateta, niin tulette sitten huomaamaan, kun päästetään rauhan elpilu tulosta irti, niin sitten tulee väkevää Jumalan sanan erinevankeminen. Ja sitten voitaisiin vaikka kaikki puolella tähän alkuun. Taivaallinen Isä, sinun ylösnouseen poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Saamme tänä iltana ylistää, kiittää ja rukoilla siihen. Kiitos, että siunaa iltamme. Ja kiitos, että Pyhä Henki saa koskettaa meitä jokaista täällä olevaa. Anna erityisesti väkevämme voitelun rauhan veljelle, kun tänään jakaa sinulta saamasi sanaa. Ja siunaamaan meitä Jeesuksen Kristuksen kaikkivaltiassa nimessä. Aamen. Amen. Meistä useimmat varmaan on surreet ja viettäneet pelottomia öitä, jopa murehtineet tämän maailman menoon ja tällä hetkellä näyttää olevan menossa. Mutta onko se meidän tehtävä murehtia näitä kaikkia maailman asioita? Katsotaan, mitä Raamattu siihen sanoo. Toki sanoo monessakin paikassa, että otetaan muutama kohta tätä Matteuksen evankeliumista. 6. luvusta on jakeessa 27. Kuka teistä voi murehtimisella lisätä aikaan ikänsä yhdenkään vettä? Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tai mitä me juomme. Tai mitä me itse, millä me itsemme vaatetaan. Sillä tätä kaikkea pakanat tarkoittelevat. Teidän taivaanne isänne kyllä tietää, että kaikkien tätä tarvitsevan. Ilman siis murehtimistakin. Ja sitten kaksi viimeistä jäätä. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsessänsä. Riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Ja siellä toisessa kohtaa sanotaan, että jättäkää kaikki murheen Herralle ja mistään murehtimatta. Kiitoksen kanssa tiettäväksi. Ja vielä jossain kohtaa siellä on, että huomisesta, että tiedä eiliselle, että mitään voi. Eletään siis tätä päivää. Eli yhtään meidän murehtiminen ei auta, jos se katsoisi jopa synniksi. Uskoville murehtia kaiken maailman asioita, niin mitään harjoitusta on Herra kädessä. Niin, luotamme vaan Herra Jeesukseen. Ja hän on luvannut pitää meistä huolta maailman loppuun asti ja sen jälkeen pääsemme taivaan kotiin. Amen. Amen. Nyt voimme taas haluaa, että kaikki saamme osallistua. Sitten meillä on yksi todistus, johon mä Tolppanen tulee todistamaan meille. Sitten taas laulamme keräämme rukousaiheet ja luemme ne yhtenä kaikille koko seurakunnan tietoon. Ja sen jälkeen sitten päästämme rauhan vastaamaan loppuillastamme puolille vastaavasta tilaisuudesta. Mutta nyt voidaan ottaa pari laulua. Sitten otamme todistuksen jälkeen tänne rukousaiheen.
Otetaan tätä lauletaan yhdessä jälkeen ja monta paroa on yksi. Hän on Jeesus Kristus. Ensimmäisenä sivulta numero 2. Thank you.
Isän ja äidin tyköitä
mä en oikein tiedä, mikä mulla vaivannut, mulla on hirveä olo. Ja matkustin sitten Hämeenlinnasta Tampereelle tänne kotiin ja 3 vuorokautta tää kesti. Ja sen mä muistan, että istuttiin keittiön pöydän ääressä ja mä näytin kysyä, että niin, mikä sua niin kuin ahdistaa, että mikä se oikein nyt on. Mä muistan, että mä vastasin siihen, että mä pelkään, että tulee maailmanloppu. Mä pelkään yli kaiken, että tulee tempaus ja mä jään tänne. Elikkä mulla oli semmoinen valtava Jumalan tuomiopelko. Mä olin niinku sen tuomion alla. Mä en ollut siitä jotenkaan päässyt pois. Ja Raamattuhan Jumalan sana sanoo, että missä rakkaus on tullut täydelliseksi, niin siellä ei ole pelkoa. Ja Jeesus on täydellinen rakkaus. Että jotenkin on ajatellut, että kirkastuuko siinäkään kohtaa vielä niin kuin ihan täydellisesti Kristus minulle. Ja sitten olen löytänyt myöhempinä vuosina Hosean kirjasta tällaisen kohdan, Hosean 6, ensimmäisestä jakeesta. Tulkaa, palatkaamme Herran luo. Hän on raadellut, mutta hän myös parantaa. Hän on lyönyt, mutta hän myös sitoo haavat. Vai päivä tai 2 ja hän virvoittaa meidät. 3. päivänä hän nostaa meidät ylös. Ja niin me saamme elää ja palvella häntä. Ottakaamme opiksemme, pyrkikäämme tuntemaan Herra. Hän tulee, se on varmaa, kuin aamun koitto. Hän tulee kuin sade, kuin kevät sade, joka kastelee maan. Seuraavat 2 vuotta tästä mä sit yritin oppia tuntemaan Herraa ja kuinka ollakaan me asuttiin, sitten muutettiin Tampereelle ja asuttiin tuossa Metson vieressä. Vietin paljon aikaa kirjastossa, kun opiskelin vielä silloin, niin eksyin parapsykologia hyllyn kohdalle ja tuli kahlanneeksi läpi. Ja eksyin niin kuin väärille raiteille. Mua kiinnosti sielunvaelluskoppi ja monessa kohtaa ajattelin, että nyt mä oon jotenkin vielä enemmän oikealla jäljellä. Kunnes sitten se hylly loppui ja siirryin uskontotieteen puolelle ja ne kirjat oli siellä paljon parempia. Ja jotenkin vastas mun sydämeni kysymyksiin niin kuin paremmin. Ja siinä samalla tapahtui semmoinen, että me oltiin yritetty mun puolisoni kanssa lasta ja se ei mitenkään onnistunut ja mä hakeuduin tutkimuksiin ja multa löydettiin kasvain munasarjasta. Ja siitä sitten otettiin, vaikka olin sitten tutkimuksessa sairaalassa ja niistä kokeista, koetuloksista soittelin sitten sairaalaan ja sieltä sanottiin, että on löytynyt niin kuin munasarjasyövän vasta-aineissa kohonneet tulokset ja että paperit on lääkärin pöydällä ja tullaan pikaisesti kutsun sairaalaan leikkausta varten. Tämä oli 3. tammikuuta 1995. Ja se oli ihan shokki. Mä olin niin järkyttynyt, että tähänkö tämä mun lyhyt elämäni nyt päättyisi, kun se vasta oli alkanut. Että me halutaan lasta ja mä oon onnellisesti naimisissa ja sitten kun mä kuulenkin, että mä oon vakavasti sairas. Ja mä en pystynyt itkeä sitä, mä olin niin shokissa. Meni muutama tunti ja sitten meillä soi kotona ovikello. Ja siellä menin avaamaan oven ja siellä oven takana oli tämmöinen rouva ihminen, joka sanoi, että kotiseurakunnasta päivää. Ja sitten vastasin, että päivää. Ja sitten hän sanoi, että he tekee nyt tässä Pyynikin seurakunnassa tämmöistä poikkeuksellista kokeilua, että he kiertää kaikki ovet, jos vaan jostakin avataan. Ja sitten kysyy, että kuinka olette tyytyväisiä kotiseurakunnan palveluihin, että onko kysymyksiä ja esittää, ja että sitten olisi tämmöinen kaavake, jonka me voitaisiin täyttää. Ja mä kutsuin hänet sisälle ja me täytettiin se kaavake. Ja sen jälkeen tämä rouva kysyi multa, että saisiko hän rukoilla mun puolestani. Ja sitten mä vastasin, että joku voi rukoilla. Ja hän nousi ylös ja asettui mun
seisoon ja laittoi kätensä mun olkapäilleni ja aloitti rukoilun. Ja siinä hetkessä kaikki, mikä oli nostettu sydämestäni Jumalan tuntemista vastaan, niin se romahti alas. Aivan mieletön kokemus. Ja sillä hetkellä mä oon ymmärtänyt, että mä oon antanut ihan täydellisen luvan Jumalalle tulla mun sydämeen. Että se on tavallaan ollut mulla semmoinen hetki, että on laitettu haulikko ohi mulle ja kysytty, että tahdotko elää. Ja siinä kohtaa ei enää mieti, että mitä hän naapuri siitä tuumaa, jos vastaan, että kyllä, kyllä tahdon. Ja siinä se on jotenkin, että se yksi pieni hetki niin muutti kaiken niin, että tuli valtava tarve joutua raamattuopetukseen, raamattutunneille ja alkaa lukea kaikkea, mitä käteensä sai, hengellistä kirjallisuutta ja raamattua ja etsiä uskovien yhteyttä. Ja sitten niin kun mä oon kokenut sen niin, että Jumala oli siinä kohtaa myös hyvin armollinen, että hän oli järjestänyt mulle mun tuttavapiiristäni toisen rouman, joka samaan aikaan tuli herätykseen. Niin, että mä en jäänyt sillä kertaa yksi ja se jännitys, se mun syntyminen jotenkin kuoli tiehen, vaan että mä sain ystävän, jonka kanssa niin kuin ihmetellä sitä asiaa ja siirtyä siitä sitten elämässä eteenpäin. Ja tää uskoon tuleminen, vaikka mä oon koko elämäni ollut niin sanotusti uskon Jumalan, mä kuitenkin mielestäni olen uudesti syntynyt silloin 3. tammikuuta 1995. Ja mä rukoilin ja otin mannan, että minkä raamatun kohdan mä vielä täällä lukisin. Ja tuli psalmi 103. Ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on. Ylistä hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni. Älä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa anteeksi kaikki syntini ja parantaa kaikki sairauteni. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Hän ravitsee minut aina hyvyydellään ja minä elvyn nuoreksi niin kuin kotka. Vanhurskaat ovat Herran teot. Hän tuo oikeuden sorretuille. Hän osoitti tiensä Moosekselle ja näytti Israelille suuret tekonsa. Anteeksi antava ja laupias on Herra. Hän on kärsivällinen ja hänen armonsa on suuri. Ei hän iäti meitä syytä. Ei hän ikuisesti pidä vihaa. Ei hän maksanut meille syntiemme mukaan. Ei rankaissut niin kuin olisimme ansainneet. Sillä niin kuin taivas on korkea maan yllä, niin on Herran armo suuri niille, jotka pelkäävät ja rakastavat häntä. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meidän syntimme. Niin kuin isä armahtaa lapsiaan, niin armahtaa Herra niitä, jotka pelkäävät ja rakastavat häntä. Hän tuntee meidät ja tietää meidän alkumme. Muistaa, että olemme maantoloa. Ja vielä sellaisena pienenä yksityiskohtana Jumalan kunniaksi, niin tämä rouva ihminen, joka meidän oven taakse silloin tammikuun 3. päivä 1995 tuli, oli sairaanhoitaja keskussairaalasta. Siltä osastolta, johon mun oli määrä mennä. Ja hän toivotti mut lämpimästi silloin tervetulleeksi sairaalaan, eikä tarvitse mitään pelätä ja kaikki menee hyvin. Ja kaikki meni hyvin ja se ei ollut pahaa tule kasvaa. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Kiitetty Herran nimi. Kiitos Johanna ja kiitos Herra. Kiitos Allah. Pari kolme laulua, kerätään nyt tänään kokous. Kiitos.
Thank you.
saimme antaa sinun osallistumaan arvosta siihen, että Jumalan sana leviäisi. Muutkin kuin me, jotka olemme siellä kuulleet, saivat sitä. Sinun pelastusomaisesta se tietää. Kiitos, että sinun antaa uudelleen lahja Jeesuksen nimessä. Aamen. Herra, auta syynistä. Kiitos.
Jeesus pelasta Riku ja hänen rakkaansa. Aamen. Jumala pelastaa Natalia, Taru, Irena, Satu, Maria, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Kiitos. Jeesus pelastaa omaisen, parannan sairauteen ja tyttärelliset sairauteen. Kiitos Jeesus. Kohtaukset päässä, josko viimein Herra armahtaisi, mutta ihmisen omat suunnitelmat raukeavat tyhjiin. Hyvää kevättä kaikille uskovaisille. Isän puolesta itseltä lääkettä lähemmäksi. Yhden parantumista vaikeista allergiaoireistani. Kiitos ja kuulia Jeesukselle. Perhekunnan puolesta kiitos sen pelastuksesta. Halleluja. Maurin perheen asuntoasiat, terveyteni ja Jumalan suunnitelmien toteutumista. Esirukous poikani puolesta menee maanantaina olkapää leikkaukseen. Niversiteet ovat menneet kaatuessaan poikki. Rakas Jeesus, ole sinä itse mukana operaatiossa, että leikkaus onnistuu. Ylistys sinun nimellesi. Nuorten aikuisten työllistymisen puolesta. Tarvitsen työtä ja rakkautta. Herra, auta, anna voimaa ja rakkauttasi 15-vuotiaille tytölle paljon ristiriitoja äidin ja isäpuolen kanssa. Jeesus, sinä voit. Kiitos. Rakas taivaallinen Isä, tulen eteesi. Herra, hoida mieheni verenkiertohäiriö. Jeesus, auta, paranna Tarjan käsi, paranna minun käteni. Rukoillaan sisareni äänen perheensä puolesta, että Herra kutsuisi väkevästi puolensa, pelastaen heidät. Kiitos Jeesus, että sinulle on kaikki mahdollista. Herra, johdata elämääni antamasi puolison. Vastaa Isä tähän jo odotan hartaasti. Rukouspyyntö Petterin puolesta, että Herra pysäyttäisi hänet ja pelastaisi pian. Kiitos Jeesus, että sinä voit onnistua. Herra, sä näet Siirin käden leikkauksen. Auta, että onnistuu operaatio. Kiitos, että näet tämän pyynnön. Herra, siunaa ja varjele ja anna usko sisarukselle ja heidän perheelleen Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, johdata sinun tietäsi selkeästi, armahda, että saisi vielä enää terveitä vuosia paljon. Kiitos, että käytät minua arvossa sielujen voittajana. Taiva Isä, sinä näet kaikki nämä pyynnöt ja sairaudet ja vaikeudet. Ja Herra, me tuomme seurakuntana nämä sinun eteisiä. Herra, täällä oli esirukouksia, että pelastuksen puolesta. Kiitos, että se on sinun tahtosi ja Herra, me tahdomme ylistää ja kiittää sinua. Sinä tiedät kaikki nämä pyynnöt ja aiheet ja Herra, vastaa sinä tavallasi ja ajallasi. Ylistys ja kiitos sinulle. Aamen. Kiitos myös päivän pyhän järjestämisestä.
työpaikasta vanhemmat. Herra Jeesus, ampaa on kipeä. Pyydän sinut parantamista. Kiitos. Rukoillaan osalle asuntoa, työpaikkaa. Kiitos Jeesus. Pyydetään apua yhden ja lasten asioiden puolesta itselle pelosta vapautumista ja masennuksesta vapautumista. Taivaan isä, auta minua vaikeassa työasiassa. Herra, hoida ja paranna selkäni. Jo, maailman parantuneen diagnoosin rintasyöpä, keuhkoissa ja päässä pienet pesäkkeet, voinkin nyt vahvistunut hoitojen myötä jäädä parannamisen ja parannamisen uskon lahja ja vahvana hänessä, uskon lujana ja vahvana hänessä, sanota Herra tervehtyminen täydellisesti. Herra, tee minut terveellisesti kaikesta, kiitos, että olet parantajamme. Pyhä Herra, täytä taas meidät hyvällä hengelläsi, kiitos, että annoit. Annat kaikki, mitä pyydämme. Omaisten puolesta, että he tulisivat uskoon. Kertomisen suhteen puolesta. Jeesus, auta ja pelasta. Ulkomailla opiskelevan tyttären uskoon tulon ja terveyden puolesta. Psyykkisesti sairaanhoitajan puolesta. Vai sinä, Herra, voit tehdä täysin terveeksi. Lämmin pitkäaikaisen selkäyden parantamisen puolesta. Jonottaa leikkauksia. Siunaa ja marjoja voi odottaa esikoista. Aina näin päästä. Kiitos rakas taivaalle ja Jumalapyhässä Kristuksen Jeesuksen nimessä. Ja siunaa meidän Herra ja sinun nimessäsi. Pyydämme Isän Jeesus Kristus ja sinun Jeesus Kristus. Niin kuin sinä sanoit, että sinun nimessäsi rukoillaan. Anota ja siunaa. Me anomme Herra totisesti sinun nimessäsi. On itsemme Jeesus Kristus. Sinä kosketat kaikenlaista Herra näitä kaikkea rukousaiheita. Sinä olet nähnyt